And final score, Mets 128. Please come to the checkpoint spot. And all the fighters, please follow the screen we have over here. Follow the numbers. And the fighters for the matches from 126 to 130. Please come to the new check spot and get ready for your fight. Jamatawa nomor 2. Käydään siis sitten kappale, jossa Rose tekemään kohtaa Jyri Kakon. Jamatawa nomor 1. Medellin kanssa haitta maanmedellä, joka on tällä kerroksella kohti pian tulla pois, kohtaa Tuomas Tampereen johon GD-kyvyttä. Ja voimme ilmoittaa, että meidän käynnissä. Eli Elite ja Silvöisen, joka Kevin Kallustin, eli neljä ikkoa. Ja voitte tänne Korpalaisen hyvälle tuossa varmaan nimetä ja sitten täräytetään huomenna avoin painolouta. The signing in for the open weight category is open. The medalist for weight for record. Blue Belts and Elites are coming in to get all the open weight class. Ja näin täällä menetään täysin aika matolla. Numero 4. Voitto on ottelukalainen MMA Rovaniemi. Thank you.
Kaksi pistettä ja yksi etu on tuolla suulla. Mä vien pitkälle käsiä, mä vien pitkälle. Siellä voittoon. Kyllä edullaan. Tuomas Kallinen. Kyllä.